nyt ostaisi, Leena sanoi. Korkeintaan vapaalipun ensi kesän Kaustisille. Eikös Kaustinen ole Keski-Pohjanmaata? Mitäs Pohjanmaata se Riimun näkökulmasta on? Lappia melkein. Riimu ojensi Hirvelle kirjekuoren. Lahjakortti golfkurssille. Nyt kun kiireisellä TV-juontajalla vihdoinkin on aikaa. Vappu ajatteli Hirveä monistelemassa haukotellen sunnuntailehtien ristikoita, kuminöyhtää pöydällä. Mikään ei sopisi Hirvelle huonommin kuin kokonainen päivä ulkoilmassa ruutuhousuissa ja kummallisen näköisissä kengissä. Sitten Hirvi nosti konjakkilasin. Teille kaikille, Hirvi sanoi. Ja seuraajalleni, kuka se sitten onkaan. Vappu ja Leena yrittivät seistä mahdollisimman kaukana toisistaan naistenhuoneen peilin edessä. Jostain syystä he olivat sattuneet ostamaan samanlaiset paitapuserot. Tarkemmin ajateltuna paita ei edes ollut minkään näköinen, hailakoita pystyviivoja kuin ennen vanhaan pyjamissa. Jonkun sosiaalipsykologin pitäisi tutkia, miksi ihmeessä se tuntuu niin pahalta, Vappu ajatteli. Mikä vikaa siinä muka on, jos joku toinen on tykännyt samasta kuosista ja kankaasta? Miksi ihmeessä kaikkien pitää pelata golfia, Leena sanoi. Jos joskus löydät minut liittymässä johonkin golfklubiin, tee armomurha ja teloita suoraan siihen ensimmäiselle reijälle. Leena oli käynyt kampaajalla. Hiukset olivat lyhyemmät kuin koskaan. Käyt näköjään edelleen samassa salongissa kuin skinheadit, Vappu sanoi. Mikäs vika tässä on? Voisi se vähän pitempikin olla. Neiti katsoo vaan siihen omaan peilinurkkaansa. Vappu katsoi. Hiukset olivat selvästi kasvaneet yli mallistaan, jos niissä mitään sellaista ikinä oli ollutkaan. Silmälasit kaipasivat pesua. Pikkuisen virityksen tarvetta sielläkin suunnassa, Leena sanoi. Vappu mietti laiskasti lisäisikö huulipunaa ja päätti olla lisäämättä. Väriä oli muutenkin aivan riittävästi. Illallisella juotu punaviini oli tehnyt hänelle mustikkahampaat, posket helottivat. Kukahan Hirven seuraaja mahtaa olla, Vappu sanoi. Eikö teitä ole koekuvattu? Ei minua ainakaan. Alatalosta en tiedä. Tuskin sitä tarvitsee koekuvata. Sehän on tuurannut jo pitkään Hirveä. Kun he palasivat naisten huoneesta, tarjoilija korjaili astioita tyhjässä kabinetissa. Sakke ja Hillevi näyttivät olevan tanssimassa. Vappu muisteli Saken kertomuksia yhtiön alkuajoista, kun koko henkilökunta oli nuorta. Sivukäytävällä oli huone, joka saattoi päivisinkin olla lukossa. Se oli varattu Ampex-päivystystä varten. Television alkuaikoina tekniikalla oli niin suuri ja ihmeellinen mahti, ettei kukaan puolisoaan etsiskelevä soittaja koskaan kysynyt, mikä noin tarkemmin ottaen oli Ampex-päivystyksen kohteena. Kuvausryhmät kiertelivät kinginä Suomea, valtasivat seurahuoneet ja tanssisalit, tumppasivat tupakoitaan naisten ruoka-annoksiin ja kysyivät, lähtisivätkö nämä joraamaan. Kaikki lähtivät. He joutuivat samaan pöytään Hirven ja Riimun kanssa. Muut olivat pelastautuneet ajoissa. Alatalo istui kuvaussihteerin ja jo pestinsä päättäneen kesätoimittajatytön kanssa viereisessä pöydässä. Alatalo oli lyhyt vaalea nuori mies, tullut toimitukseen 2 vuotta sitten. Leena oli alkanut heti kutsua miestä pullapojaksi. Aina käsi pystyssä niin kuin varmaan takavuosina koulussa. Liian lyhyeksi kierrottu solmio ja kiiltelevät silmälasit. Ravintolasali oli melkein tyhjä, pareja enimmäkseen. Koska sen enemmän tanssimisesta kuin mielenkiintoisista keskusteluistakaan ei ollut toivoa, Vappu ja Leena siirtyivät baaritiskille. Riimu ja Hirvi eivät edes huomanneet heidän lähtöään, polttelivat vain sikareitaan yrittäen näyttää siltä kuin polttaisivat 2 peukalon paksuisia kuubalaisia joka päivä. Jos ei ole helppoa olla nainen, niin ei ole helppoa olla mieskään, Vappu ajatteli. Pitäisi olla joku helvetin kauppaneuvospaukku, vaikkei siihen olisi eväitäkään. Riimu selitti jotain sormet harallaan, puhui savupilven läpi. Hirvi nuokkui. Viereisen pöydän naiset katselivat Hirveä ja kuiskuttelivat. Luulevat, että se on Jumalasta seuraava, Vappu ajatteli. Eivät tiedä, että kokouksissa se puhdistaa avainnipulla kynnenalusiaan ja hakee joka päivä tasan kello 5 kahvilasta kupin kaakaota ja juustosämpylän kuin luistinradalta tullut pikkupoika. Ihan tavallinen ihminen se on.